terve. Tulee Ari Huhtaja ja leipurikonditori tulee opettaja ja toimii työkseni täällä osa-olla ammattiopistolla. Tykkään tästä alasta kyllä ehdottomasti. No niin, terve. Nyt on arviointikriteerejä, että jos vaikka itse käy ostamassa jonkun leivosta ja vitriinistä tai tulee lauttaselle, niin kyllä se ensimmäisenä on se ulkonäkö, visuaalisuus. Että siinä on joku, joka iskee sinua. Että se voi olla se suklaakakku tai se voi olla se kermaleivos, mutta siinä on joku juttu. Eli ulkonäkö on se ensimmäinen päätös, joka miellyttää. Sulla tulee hyvä olo siitä tuotteesta ja sä ostat sen. No toinen, ehdottomasti ammatillisesti kun miettii, se pitää olla tasalaatuinen. Siinä ei täytekerrokset pursua. Leikkauspinta on tehty just oikein. Leikkauksen muoto on hyvä, jos on pyritty tekemään pyöreätä, niin se on pyöreä. Ja kaikki tuotteet on pyöreitä, eli tasalaatuisuus. Ja maku nousee sitten ykköseksi, että hyvällä tuotteella, jos on huono maku, niin kaikki menee tietoon. Kyllä mä niin arvioisin sen maku sitten siihen. Ihminen tekee sen päätöksen ensimmäisenä, että sä ottat jonkun ja maistat ja sitten arvioit sen. Siitä tulee se kokonaisuus. Hyvä maku on minusta raikas. Se ei ole pelkkää sokeria tai pelkkää suklaata, että se on pikkusen keveyttä. Se ei ole liian äklömakkeja. Se on jotenkin pehmeää. Sulla tulee hyvä olo siitäkin, koska siitä luultavasti on vähän jotakin purupintaakin, että ei se voi olla vain semmoista kermamössöä. Pikkusen joku rapsahtelee, tulee raikas maku suuhun ja jälkimaku on hyvä, että ei ole liian tunkkainen, ei liian sokerinen. Siinä ehkä semmoinen. Ja se saattaa jotenkin yllättää uudellakin maulla. Tai yhdistelmät on hyviä, mutta pääasia se on, että se suutuntuma jää mukavaksi. Sä oot syönyt sen, niin sä et ole ihan ähtyvä, sulla on täydellinen olo. Sä oot tyytyväinen siihen leivokseen. Se ei ole ollut liian raskas. Tällainen ehkä näyttelisi.